Palomäki tämä kakkoskenttä Palomäen johdolla. Palomäki on ollut Konnien tehokkain pelaaja tällä kaudella. Huhtamäki lähtee toimittamaan nopeasti ja suoraviivasti palloa maaliin ja näistä lopulta pallo maaliin laitetaankin. Hannu Palomäki laittaa viulu soimaan ja näin pallo maalin nurkalta reppuun. Onko se lopulta syöttäjänä sitten? Pääsikö siinä Sevron Saikkonen maali? Laaksonen syöttää toiselle puolelle. Koskinen hakee sieltä Savelaa maalin nurkalta ja Savela hakee siihen keskustaan, mutta siinä Laaksonen kaatuu sinne maahidustaja. Laaksonen kuitenkin kiittää ja kuittaa, nousee pystyyn ja pistää pelin yhteen. Hyvin nopea terävä hyökkäys ja näin peli yhteen. Hyvin nopeasti. Vaihtoa huudella ja näin Konnat pääsee vaihtamaan. Justus Ranta, Joensuu. Eli Joensuu avaa sinne eteenpäin ja Lamminmäki pääsee tälläämään keskustasta. Siinä tyylikäs Lamminmäen ja Lehtimäen tiki-taka ja näin pallo siihen Lamminmäen lapaan ja näin pallo lopulta. Rangers etsii nyt sitä avaavaa syöttöä. Hurme. Ja nyt on keskellä tilaa jälleen kerran maaliedustalla todella reilusti ja siitä pääsee Huppunen iskemään pelin 2-2. Kyllä jälleen aukeaa kuin saluna ovet tuo keskusta ja siihen pääsee. Kareinen. Pallo eteenpäin ja nyt on upea syöttö. Upea syöttö tulee Nuutti Hurmeelta ja maalin edustalta numero 91 Julius Emil Huppunen pistää pallon ohi Hanousekin. Siinä Hanousek voi Huppunen. Piisilä. Palomäki saa syötettyä sitten kuitenkin vielä ja Lehtimäki tulee. Lehtimäki ja loistava syöttö toiselle puolelle Saikkoselle, joka pistää pallon reppuun. Lehtimäki toinen syöttöpiste tänään. Siinä äärimmäisen hyvä syöttö toiselle puolelle, josta Vehanen. Ja jälleen mennään toiseen päähän, nyt mennään päästä päähän. Tervo ampuu pallon maaliin, 4-3. Jiri Tervo pistää pallon reppuun. Tyylikäs maali. Tervo malttaa siinä eläden heti ampumaan, pienestä raustavan malttaa. Ja siitä peiton vierestä lähtee sitten laukaus, joka menee. Tulee väki vahvasti alueelle. Siitä tulee syöttö ja Hanousek ottaa 2 kertaa kiinni. Kun Roimala pääsee sitä pari kertaa koittamaan. Palomäki ja maalin nurkalle ja sieltä tulee 5-3 osuma. Palomäen ilmiömäinen syöttö ja Saikkonen tällää. Palomäki pistää pumpun käyntiin ja kyllä mikäpäs ne laittaisi. Tyylikäs. 5-3 osuma ja Konnat ottaa. Alaluusua Markkola, nyt pyörii pallo hienosti Rangersillä. Alaluusua, mutta ei sillä liikaa vetopaikkoja ole. Alaluusua hakee ja syöttää ja nyt se pallo sitten lopulta maaliin pomppii. Se pomppii sinne Alaluusua tekee hienon nousun vasempaan laitaan ja sieltä taitaa olla Salo, joka sen lopulta iskee. Pallon verkon perukolle Teppo Salo, ja pallo tulee melkein tänne selostamoon asti. Lemetti. Alaluusua, nyt tulee Markkolalle upea syötty Alaluusualta ja näin peli 5-5. Niin se 2 maalin johtoasema sulaa ja kyllä Rangers pistää niin sanotusti hyrskyn myrsky ja hurlum hei. Tuomas Saikkonen. Nyt Tuomas Saikkonen pisti tuon ensimmäisen laukauksen sisään ja nyt yleisö laittaa kättä yhteen. Vormisto. Rynnäs johtaa taputusorkesteria. Saikkonen. Vormisto siinä mukana, mutta Saikkonen laittaa pallon verkkoon ja näin Konnat ottaa kauden ensimmäisen voitossa ja rangaistuslaukauksilla, mutta voitto tulee ja pisteitä.